Kärkään numerolla 16. Yhdysvaltain parin vetää todella hyvin. Omi jaloin nousee vielä sieltä ja katsotaan miten Memphis Sensaatio on todettu. Tämä on kuule tällä hetkellä niin huippuvauhti. Sehän ei ole mennyt puolisen minuuttia nyt ja ensimmäinen kurva estelee erittäin hyvästi. Ja aikaa menee vasta 36 sekuntia ja Yhdysvaltain pari vetää todella kovaa kyytiä. Eli Sama imu vaan. Nyt katsotaan, nyt tulee kova aika. Siinä on kuule jälkin päällä tekee. Kyllä, vielä mahtuu. Loistavasti mahtuu vielä. Ja Kärki-aika on tulossa. Voi rehveli. Voi että sanoisin minä, että Oi. Sihdillä ohjasi apua viimeisen kulmaesteen äärettömän ihanasti tulee. Mitä dramatiikka, varma Kärki-aika menee. Kisat on vähän tämmösiä. Annetaanko